Olin kuitenkin seurannut Bruckneria orkesterissa jo nuorena. En ole tähän mennessä johtanut kaikkia Brucknerin sinfonioita, mutta 4 kyllä melko paljonkin, myös sen varhaisempaa versiota, joka on melko erilainen. Brucknerin musiikki on todellakin aivan erilaista kuin Mahlerin. Syy, miksi heidät aina rinnastetaan toisiinsa, on toki se, että he olivat oman sukupolvensa historiallisesti merkittävimmät sinfonikot ja sattuivat vielä säveltämään suunnilleen saman määrän sinfonioitakin. Brucknerin 4. sinfonia on suuremmoista johdettavaa, mutta siihen tarvitaan aivan erilainen lähestymistapa kuin Mahlerin. Kevätkausi siis päättyy, mutta joillekin orkesteralaisilla päättyy vielä pitempi työrupeama. Tämän viikon jälkeen jäävät eräkkeelle kontrabasson soittaja Jukka Räikkönen ja kakkosviulisti Hannu Vasara. Jari Valo puolestaan jää eläkkeelle konserttimestarina, mutta siirtyy kuitenkin taaksepäin pultissa ja soittaa vielä ykkösviulussa. Illan konsertin myötä RSO:n kevätkausi on nyt siis paketissa. Ihan vielä orkesteri ei kuitenkaan pääse lomalle. Ensi viikolla orkesteri uudestaa Dima Slobodeniukin johdolla Jean Sibelius-viulukilpailun finaalissa. Ja vielä kesäkuussakin on luvassa Elämäni biisin nauhoitusta sekä levyttämistä. Elokuussa RSO esiintyy Susanna Mälkin johdolla Helsingin juhlaviikoilla. Ja varsinainen syyskausi alkaa Nicholas Collin johdolla syyskuun 3. päivänä, joka on keskiviikko. Siihen asti omasta ja orkesterin puolesta oikein hyvää kesää ja kuulemiin musiikkitalosta. Näin päättyi Radion sinfoniaorkesterin suorakonserttilähetys Helsingin musiikkitalossa. Kiitokset orkesterille, kapellimestari Nicholas Collonille ja solisti Pekka Kuusistolle sekä tietenkin suoran lähetyksen toimittaneelle Lotta Emanuelssonille. Yle Radio 1. Vapaus ajatella. Tämä ilta täyttyi klassisesta musiikista. Huomenna tällä Radio Yhdessä soi jats.